Mitä helvettiä? No niin, moro! Eli siis hei, moikka kaikille. Tää video on nyt tämmönen niinku, vähän niinku making of video, että me näytetään minkälaiset elokuvan tekeminen on. Eli nyt Ossi on siis löytänyt tämmösen sikkakarmivan paikan. Nyt me ollaan vielä Ossin pihas, mutta tämmönen sikkakarmivan paikka, missä mä ajateltiin, että vois kuvata tämmösen kauhuelokuvan. Eli me mennään nyt sinne katsomaan tätä paikkaa ja koitetaan saada jotain kuvattua. Ei noin lähellä. Noniin. Mennäänkö me sitten kuvaamaan? Ladataan ensin kuvausvarusteet valmiiksi. Hyvää päivää, mikä sun nimi on? Matilda. Millä mielessä lähdet kuvaamaan uutta kauhuelokuvaa? Kai se on ihan kiva. Moro Jussi, mikä sun nimi on? Mitä niin, mikä mun nimi on? Mut se väärin. Älä kuvaa Ossi ihan noin läheltä. Okei. Vaan semmoista niinku järkevän näköistä matskua. Semmoista, miten jaksaa katsoa. Tietääks nää tyypit, mitä tässä tapahtuu? Onks Ossi sinne niinku hirveän pitkä matka? Ei ole. Se on niinku tommonen vanha niinku tommonen lato niinku tässä aika lähellä. Onko sä käynyt ennen siellä sisällä? En oo käynyt, mutta siis niitä on aika paljon täällä Karhusuolla. Niin... No, ei tänne nyt niin paha matkaa kuitenkaan ollut, eikä se ollut kovin pitkä. Täytyy sanoa Ossi, että aika hyvä paikka. Okei. Wow, tää on muuten ihan sikanähti paikka. Juma. Aika kummallisen näköinen. Mä katsoin joo. Siinä on jotain tämmöstä outoa. Taitaa olla lääkärin käsialaa. Lääkärin käsialaa. Ei tainnut mun iso täti olla lääkäri, mutta ei saa mitään selvää. Pitäis löytää semmonen niinku, jos täällä olisi joku käytävä. Jussi ottaa lepiä. Jussi, nouse ylös sieltä, kun sä... Jussi, pääsiks tää? Ellei siinä ole jotain seinää takana. Niin kyllä siitä varmaan. Hyvänä, Jussi, otaks sä tää? Joo. En tiedä, mutta tässä voisi alkaa. Jusse! Ossi, tuus nyt tänne sieltä. Joo, venä. Älä nyt rämppää sitä. Tuu nyt. Mitä tää on? Kato, täällä on... Pidellä sitä tätä. Tää haisee tosi oudolta, joltain niinku karksmantelilta. Ehkä ei kosketa Pistä siihen. takaisin. En mä saa tätä enää kiinnikään. Voi. No niin, lopettakaa ne nauraminen. Onko jollain jotain paperia? Mennään sit siitä vielä eteenpäin, käydään kattoo miten siellä on. Noniin, jästä. Vai tää paikka vaikuttaa aika sopivalta. Voi te ruvet kuvaamaan, mutta missä hitos Ossi on? Jussi, onko sä nähnyt Ossia? Tai Touko? No, on se tuolla takana päin jo. Siellä se oli jossain. No käykö hakee se? Me katsotaan sillä aikaa, että miten tästä ruvetaan kuvaamaan. Joko? Joo. Hyvä, kiitos. Ossi. Ossi. Satu.
Koitetaan löytää ne joko äkkiä ne Ossi ja Jussi. Mulla tuli jotenkin tosi vähän huono olla yhtäkkiä. Sä oot edes kuvattu edes jotain. Ei ne kaukana voi olla. Ei kai. Oikeesti. No, jos sä voit mennä tuohon sohvalle, jos... Okei. Koittakaa löytää niin. Me käydään kattoo, olisiko ne täällä. Joo, hyvä. Ai hitto. Siis, mitä täällä oikein? Mitä ihmettä? Jussi! Hei, Jussi! Jussi! Mitä? Ei tyyppi, tulkaa kattoo. Aare, meidän pitää lähteä täältä. Siis mä mietin, että oliko se mitä luki niissä ai vittu, mun pakko istua. Oliko se mitä luki niissä sinisissä purkeissa niin HCR? Se oli ihan Mä käyn kattoo. ja kattokaa, tossa mikä ihme tekee tommoset järjet? Mitä? Ei, mitä? Pakko lähteä. Apua, mä en pysty. Ai.